yritin osallistua tähän valokuvanäyttelyyn sarjakuvilla, koska me ollaan tehty niitä näyttämölläkin. Nämä sarjakuvat toimii samalla lailla kuin kohtauksetkin. Joo, jonkinlaisilla tilanteilla loppuu toisenlaisia. Siinä välissä tapahtui jonkinnäköinen muutos. Se muutos on aina joku iloinen yllätys. Me haluttiin tehdä tästä sarjakuvasta taianomainen ja me päädyttiin tällaiseen. Alussana on piilossa siivouskomerossa niiden äidiltä ja ne hihittelee siellä. Sitten toisessa kuvassa kaksi niistä huomaa kasvin sen kolmannen takana ja ne yrittää saada tökkimällä sen kolmannen huomioon siihen kasviin. Lopuksi koko siivouskomero on muuttunut viidakoksi. Tämän sarjakuvan nimi on Yllätys. Kaksi tyttöä kävelee pimeänä syysiltana ja ne huomaa jonkun olion. Ne molemmat tytöt huomaa sen olion ja pelästyy sitä. Kolmannessa kuvassa se olio vilkuttaa niille ja ne tytöt vilkuttaa takas. Tässä ekassa kuvassa tyttö nukkuu ja näkee painajaista. Tässä tokassa kuvassa painajan on ohi ja äiti herättää hänet tuomaan hänelle kaakaota. Ja tässä vikassa kuvassa kaikki on taas jälleen hyvin.